Mä kokisin, että Suomi on tosi kaunis, pitkä maa. Suomessa on tosi tiheä luonto, paljon järviä. No Suomi on tosi kaunis ja täällä on selkeästi 4 eri vuoden aikaa. Ja luonto on ihan törkeä lähellä, mutta täällä on aika pitkät välimatkat. Välimatkat on äärettömän isoja. Esimerkiksi mullakin asuu perhe 800 kilometrin päässä. Tai mun tytär 16V käy koulua, niin sinne on 50 kilometriä matkaa. Eli hän käy aamulla 50 kilsaa ja takaisin tullessa 50 kilsaa. Mä koen, että mä tarviin niinku sen mun oman itsenäisyyden. Ja vaikka mä rakastan olla mun perheen kanssa, niin kyllä mulla on tosi tärkeää se, että mulla on myös mun oma happi. Mä oon Jade Isomäki, mä oon 16-vuotias lukiolainen, asustelen Äkäslompolossa ja muutin tänne pari vuotta sitten Tampereelta. Kun mä täytin 15, niin mä ajoin T-kortin ja sitten mä pääsin ajaan känämillä, mikä helpottaa mun liikkumista. Mä menen sillä töihin, mä menen sillä kouluun, mä näen mun kavereita, mä kuskan mun perhettä ja oon yksin sillä. Mä kuvailisin Jadea osittain poikamaiseksi niiltä maneereilta. Hän rakastaa vauhtia, hän rakastaa ajella iltaisin. Jade on äärettömän kiltti ja ihana. No vapaa-ajalla mä oon tosi paljon mun perheen kanssa. Ja sit silloin kun mä en oo, niin mä vietän paljon aikaa mun kavereitten kanssa ja me ajetaan tosi paljon. Mun kaverit rakastaa känämiä ja me hengaillaan siellä niin koko ajan. Ja kuunnellaan musiikkia siihen malliin, että meillä menee varmaan kuulokin kohta. Jaden kännämi on niin täys jatke Jaden omaan persoonaan. Siis Jade ja tää Mave on yhtä. Siis se sopii niin kuin hälle kuin nenäpää. Joo, mulla on lisävalo siinä. Eli se on sen katon ylhäällä. Sitten mulla on LED-valot, mitkä vaihtaa väriä. Et mulla on nyt niissä punaiset. Ja sitten mulla on äänenvaimennus. Sitten mulla on kaiuttimet molemmissa päässä. Mulla on 2 eessä ja 2 takana. Siinä vaiheessa, kun lasten kaikki ystävät asuu niin kaukana, niin sun on oltava välineitä. Välineitä, millä lapset pystyy liikkumaan. Jos sä et itse pysty kuljettaan, eli autolla, niin sit pitää hankkia ne fillarit tai mopot tai mautot tai meidän tapauksessa sitten mönkiä oli siihen uiva. No mä oon tosi onnekas, että mun työpaikka on näin lähellä kotia, mutta sitten taas mun koulu on niinku 50 kilsan päässä eikä täällä ole niinku julkista liikennettä. No mun mielestä ehkä parasta siinä, että meidän perheessä on sekään on se, että Jade pääsee mua kattoon tallille, Jade pääsee kouluun, Jade pääsee koulusta, Jade pääsee töihin, Jade pääsee kattoon kavereita ja me ei olla sillä lailla sidottuina toisiimme. Sitten jos niinku perheaktiviteetti tai hän kyllästyy perheaktiviteettiin, niin hän voi niinku nostaa kytkintä ja pahtaan menee. Mä oon tosi kiitollinen mun äidille siitä, että se on hommannut meidän perheelle niinku tän känämin ja että kuin paljon se on mahdollistanut mulle just sen, että mä pääsen töihin ja kouluun ja nähdä kavereita ja päästä bileisiin.